Niin. Joo, nyt tuli jo nappuparjusta meitä. Joo. Meidän pitää odottaa kiltä, kun on lisää laitettuista varoa. Joo. Tälleen, lenkkeilykin unohtu tältä päivältä, kun vettä saa tälleen vähän päälle. Ja tälleen. Joo. No. Jospa huomenna. Huomenna olisi siellä todennäköisesti tällä tapahtumaan. Ajattelin, jos kävisi siellä kahtelemassa vähän sen ja pitäisiköhän kuvaadakin sille jotta vähän videota. Katsellaan. Lauttanut tässä Itä-Arallin hommiin ja joo, näin. Mutta tänne tullaan yksi ruokavinkki.